Ennen tämän videon alkua meillä on ihan super tärkeää asiaa. Meidän Elina Sofia joulukalenteri on nyt tullut, jee! Yeah. Ja tuolta kuvauksesta sä saat lisätietoa siitä. Tämä on tämmöinen ihana väritettävä joulukalenteri, josta voi tehdä just ihan omanlaisensa. Ja siellä on myös ihania inspiroivia tekstejä. Niin on. Ja myös semmoinen salainen tehtävä. Jep, mä rakastan tätä oikeesti niin paljon, mä oon niin innoissaan, että se on nyt vihdoin tullut. Mutta nyt videoon! Moi, mä oon Elina. Ja mä oon Sofia. Ja tässä videossa me aiotaan avata meidän joulukalentereista ekat luvut. Jos et ole vielä kattonut, niin käy ihmeessä katsomassa meidän joulukalenterien esittelyvideo, mikä me viimeksi julkaistiin. Mutta nyt me tehdään NS Part 2, eli me nyt avataan eka luukku jokaisesta. Ja tästä tulee varmasti ihan superhauskaa, niin sitten vaan aloitetaan! Ja jos te katsoitte just se meidän edellisen videon, että tiedätte, että nää on nää meidän niinku henkilökohtaiset joulukalenterit. Mä otin tän Elonena puurokalenteriin. Ja mä otin tän hajuvesikalenteriin. Mä oon innoissaan tosi paljon. Ja nää me halutaan avata sille ihan perinteisesti joulukalenterityyppisesti, niinku joka päivä joulukuuta. Niin nää me avataan ihan silleen itsekseen. Mutta ehkä näette näiden sisällä sitten YouTube Shortseissa aina sitten joka joulukuun päivä. Jep, okei. Okay. Eli siis nyt me otan kaikista paitsi näistä, joten aloitetaan video. Ja muuten me unohdettiin sanoa, mutta nämä kaikki joulukalenterit on kauppakeskus Karismasta, myös noin meidän omat. Ja siis siellä on oikeesti tosi hyvä valikoima. Niin on, joten siellä on niin monta ihanaa ja mahtavaa. Sitten aloitetaan. Tää Chupa Chups on tästä niinku houkuttelevasti. Niin on, ison heti esilläni. Mä rakastan tuota kuvaa, mikä siinä on, se on tosi kiinnostavaa. Okei, sitten etsitään ihmeestä täällä ykkössä. Hei, mä löysin. Mikä teidän ensivaikutelma kalenterista on? Tää näyttää tosi hyvältä. Tää tuoksuu tosi hyvältä. Tää on myös ihana joulunen. Tässä nää kivat värit ja ihana tämmönen värikäs. Ja varmaan sit niinku kiva silleen tulla tähän joka päivä aina takas. Onko se kevyt vai painavaa? Siis, tää on kevyt itse asiassa. Joo, mutta kaikki on tikkari ja jotain purkkaa. Niin. Eli sit tässä eka ihmeessä. Tää silleen avataan vuorotella. Okei, joo. Oi mun kynsi. Oi ei. Eli kynsi lohkee tässä kalenterissa. Oi ei. Sieltä löytyy. Hei täylissä, tuossa on tollanen, missä me molemmat saadaan, koska tuossa on niinku... Niin. Eli täältä löytyy, täältä siis näkyy kaikkea, mitä täällä on. Täällä on... Onks tää purkkaa? Joo, purkkaa. Sitten on tämmönen joku karkki juttu. Tässä on tää, tämmönen kova karkki. Tässä on jotain karkkitikkareita, iso tikkari. Ja sitten, mikäs tää on, joku tikkari taas sun muodossa. Okei, okay. Eli mikä teidän arvostelu on? Mä en sit oikein näitä. Siis mä en oo ite mikään kauheen niinku tikkari tai tälleen, niin sitten niinku tää, siis kalenterina, tää on niinku ihan mahtava, mutta niinku jos mä ottaisin tän mun niinku omaks kalenteriksi, niin sitten ehkä 2/5. Joo. Jos mä ottaisin tän mun omaks kalenteriksi, niin 4/5, koska tää silti löytyy asioita, mistä mä tykkään, tää on tosi hieno. Tää olisi niinku kiva olla sen ikkunassa silleen, että mä näen sen päivästä avaan tän. Okay. Mutta tää on mun mielestä siis epä. Okei, ja laitetaanko me toi takas luukkuun sen takia, että sit kun me lahjoitetaan tää kalenteriin? Totta kai, kyllä, mä näytän. Joo, eli nyt sen voi sit taas antaa eteenpäin. Kyllä. Eli se kuka ton saa, niin toivottavasti ei ole nähnyt tätä kohtaa ja yllättyy. Saitte nyt pikku tällaisen sneak peekin. Okei, seuraava olisi tää Toblerone. Tää on niin hieno. Tää on niin tämmönen niinku klassin näköinen ja tää on kivan mallinen kans. Ja siis mä veikkaan, että tää olisi ehkä mun suosikki näistä. Niin se tuoksuu niin hyvälle. Eikö tää ole niinku ihan sen Tobleronen muotoinen? On, kääntäkää, onko siellä niitä mustia, niitä kaikki eri Tobleroneja siellä sisällä? Nice. Katsotaan, mitä täällä on. Täällä on crunchy almond. Se on hyvä. Sitten milk chocolate, sitten dark chocolate ja white chocolate. Siis tää on, mä tykkään tästä tosi paljon, kun tää on vaikea tavallaan löytää. Mä löysin ekaan. Mä löysin ekaan. Ai kun mä näen sen. Ihan okei, suoraan. Mä en oo tehnyt tää myöskään ekaan. Mä oon nyt kynnet. Oota. Tää on tiukaa kuten. Oh, se on normi Toblerone.
Oi, tää on kiva. Tää on just tämmönen täydellisen kokoinen. Onkohan siinä niinku kolme palaa, että jos me pidettäis se, niin palaa. Siinä olisi just meille kaikille yksi. Ihan annan tälle 4/5. Yeah. Vaan sen takia, koska mä en tykkää valkosuklaasta. Se on niinku yksi neljäsosa, mitä täällä on. Niin sitä ei olisi ihan niinku sellaista. Yeah. Mä annan muuten myös tälle... Mä annan itse tälle 4.2/5, koska niinku... Tää olisi voinut olla 4.5, mutta kun tää on tummasuklaata. Ja mä en tykkää tummasuklaasta, mutta mä voin antaa ne tummasuklaat elokuvalle. Niin sen mutta takia... Mutta valkosuklaat sit tosiaan taas sulle. Niin, eli sen takia tää on 4.2/5. Ja mä annan just 4/5, mutta tää on kyllä ihana, mä rakastan. Niin on, mä rakastan niin hyvää. Mä antaisin tolle ehkä 3/5, koska mulle ainoa kalenteri, missä on 5/5, on teidän Elina Sofia joulukalenteri, missä on inspiroivia tekstejä. Kuvauksesta löytyy linkin. Sitten seuraava. Otetaanko vaikka täällä tästä? Oi bon bon. Kaksi tämmöistä erikoista. Mä en oo ikinä nähnyt. Siis bonbon, siis bonbonit aina näkee kaupassa, mutta niin niitä ei silleen tule ostettua. Mulle tulee ostaa silleen. Mäkin mietin, että onko tää niinku joku uusi joulukalenteri, kun mäkään en ole aikaisempina vuosina nähnyt tällaista. Mä rakastan bonboneja. Niitä tulee ostettua aika paljon, koska... Joo, ne on hyviä. Niin, mä oon iloinen tästä kalenterista. Mä löysin. Okei, se on löysin. Mäkin löysin. Jee! Se löytyy. Se niin tääkin on niin kiva, kun tässä on niin monta eri puolta. Niin on. Tuossa löytyy just kaikki niiden niin kuin noi maskotit ja ne. Et se on myös tosi kiva. Avaa luukku ja otan karkki ylhäältä. Okei. Okay. Eli näytä, mitä se onka. Ota tikkari. Siinä lukee vaan tolleen. Oh, eli pitää tää niin kuitenkin avata. Ota mitä? Tää aukee. Mitä? Näytä! Täällä on nää kaikki tälleen sekasin. Sitten tää lukee aina, että mikä pitää ottaa. Onpa hauska idea. Eli joidenkin mielestä toi voi olla kiva ja joidenkin mielestä toi voi olla niinku olis... harmi, että näkee kaikki. Tää on mun mielestä vähän harmi. Koska niinku tää näkee ihan kaikki, mitä ootan, täällä on. Nähdä. Ja sitten ei siinä ole tavallaan mitään ideaa, kun sitten sä voit ottaa minkä vaan sä haluat. Tai jos sä haluat, että siellä paitsi jos haluaa noudattaa sääntöjä ja ottaa just sen, mitä ne sanoo. Onkohan siinä jouluaattona sit joku hieno ja iso noista? Ja sit kun täällä on tavallaan niin monta tikkaria, niin ei saa päättää niinku ihan minkä ottaa tai silleen, ei edes ei siinä suojata sinne. Siis tää on mun mielestä tosi hyvä idea, mutta mä en usko, että joidenkin mielestä voi olla vähän silleen niin harmi, että jos on oottanut vaikka, että saa joka päivä. Mä rakastan bonbonia niin merkinä, niin on tosi hyviä tuoteita ja ne maistuu tosi hyvälle. Kyllä toi olisi mun mielestä ehkä vähän pettymys, koska mä tykkään siitä, että mä saan niin kuin, olla silleen, että oh wow, katso tätä, nyt tuli tällainen. Mä oon, mutta, niin, joo, mä oon niin tosi pettynyt tähän vai silleen. Et siis, niin kuin... siis mä luulen, että tulee olemaan tikkari, joka ikisen siis tossa niin tikkarista tikkarista. Sitten tässä, niin kuin, tässä menee tavallaan koko joulukalenteri idea. Okay. Niin tää olisi niinku enemmän sellainen niinku snacki. Tai tää olisi niinku enemmän viikonloppuherkku. Mut toisaalta se, joo, mä ymmärrän teidän ajatukset ja sit mä myös ymmärrän, jos joku ajattelee, että on sen takia hyvä, koska sit voi aina valita, minkä kyllä, tikkarin haluu sinä päivänä. Niin, koska sitten niinku kaikille on erilaisia ihmisiä, niin hyvä, että tämmöisiä erilaisia joulukalenteria. Kyllä. Mä annan tälle kokonaisuudelle, koska jotkut varmasti tykkäis tästä. Niinku tää on joillekin varmasti ihan täydellinen. Mä annan tälle niinku 2/5. Mutta niinku... omasta näkökulmasta miinus yksi. Joo, okei. Pakko antaa 2.8. Tuo oli iso pettymys, mutta mä rakastan bonbonin tuotteet, jos ne on hyviä. Mä syön näköisiä juttuja. Eli sitten tämmöinen. Celebration! Mä oon nähnyt näitä kaikkia niinku... kaikki suklaat niinku eri, mutta mä en tiennyt, että tää on niinku... nää vaihti sama. Oho! Oh, Maltesers! Eli täällä on niinku Snickers, Twix, Mars, Maltesers, Milky Way, Bounty, Gravity. Galaxy ja Galaxy. Siis niinku mä tietenkin oon kuullut näistä kaikista niinku erikseen, mutta mä tiedän, nää on tavallaan samat. Tää on kyllä tosi kiva. Mä tykkään, että tää on tää joulukuu. Niin mäkin, tää on niinku tää... Ja tää on kiva tää. Ja tänä vuonna mä yritin ostaa sellaisia, että mitä niin kuin me ei olla aikaisemmin niin, ehkä tehty. Niin, tää on just tosi kiva, kun siis suklaakalenterit on aina niinku silleen ihan super. Hyvä olla. Okei, okay, eli mun vuoro avata. Kyllä. Oi, mä löysin. Se on ihan hellus. Se on tuolla heti ekana. Täydellistä. Okei, okay, ja sitten mun vuoro avata. Mä soitan tämän ekana. Joo, siitä. Tosta vaan painaa. Ah, tää on muuten helposti tässä. Joo. Mitäs sä luulet? Okay. Oh, Gravity! Gravity. Galaxy! Apua, oh, miten mä kun mä sanon Gravity? Mä en tiedä. Se on joku elokuva on Gravity. Karamel!
Eli toisin muodostaa enemmän. Se olisi Sofille, koska me ei Elinan kanssa tykätä toffeesta. Tai saamiakista. Mm. Tai lakosta. Ja mä rakastan kaikkia niitä. Musta tuntuu, että mulla on sulta nyt ei oo. Mutta meillä on vaan ihan eri maailman kaikessa. Mm. Mutta siis mä en henkilökohtaisesti tykkää niinku joistain näistä. Joo. Mut niinku siis tosi kiva idea ja se on kiva, kun tässä on niinku vaihtelua. Tai silleen. Mulla on vaan yksi, mistä mä en tykkää. Mä tiedän, että ihmiset varmaan ehkä tykkää tässä mun. Mä en jotenkin tykkää niinku Bountysta. Joo, ei oo mikään mun kasvu. Mä tykkään. Se on niinku kookos. Siis mä tykkään kookoksesta. Mä rakastan niinku kookosjätskiä ja kookoksen makuisia asioita. Mut sit niinku en mä voi nyt tuomita. Koska siis mä en oo maistanut Bountyin niin pitkään aikaan. Joo. Niin joo. En itse asiassa vielä sano. Joo. Mä en oo maailman isoin kokoukseen niinku yhtään, mutta se voi olla jossain kysyvää, mutta mä en vaan tykkää siitä suklaakaan. Mut kaikki nää muut on tosi hyviä. Tää on tosi söpö tää niin koriste ja tää on niinku tosi hienon näköinen myös. Kyllä. Niin mä annan tälle... Mä annan 3.5/5. 3.9. Sano mä niin tommosia desimaaleja. Joo joo. Mä haluan olla completely honest aina. Okei, okay, Fatserin tässä mä oon tää on Fatserin karkkikalenteri, ei oo Fatserin suklaa. Ei täältä löyty kaikki tuttifrutteja, SMX-ei, lakuja ja kaikkea siistiä. Ja siis täällä on kanssa kikkareita muuta. Eli siis, kun tää on Fatser, niin... Joo. Oh, siis, niin tosi hyvin. Tää on Fatser, niin tää niinku... Anna mä rekli, tiedät sä pääst. Tai sille niinku Fatser on niinku Fatser. Tässä on ajakin 4/5 ainakin. Joo. Katsotaan, mitä tulee ekos lupsi. Mutta sitten vaan, let's go. Oi, miten mä? Tääkin on kyllä. Oh, mäkin löysin A sanoista jo. Okei. N, I, T, nyt. Ota se vaan. Ota vaan. Joo, joo. Mä en ottaa se sitä pois. Yes. Oh, nice. Toni pikkunen. Toni söpö. Ei, tää on niin kiva, tässä on lumihiutale, niin se on tommoin jouteen. Ei, tää on niinku tutti-futti. Kyllä. Oi, tää on seppö. Tää on niinku niin pieni. Se on niinku ihan niinku perus tuttifrutti kaikkea. No mä. Ja... Eli tossa olisi esim. Meille kaikille, jos me avattais ja syötäis. Kyllä. Se tyyppi, joka saa tämän, toi tästä on iloinen. Kyllä. Ja sait tänne pikkuspoilerin, mutta ei se mitään, koska sulla on vielä 23 lukaa. Mäkin ehkä menen täällä desimaalilinjalla, koska siis mä rakastan niinku tuttifrutti. Oi, täällä on näitä! Ois ne lempareita mun lempareita. Mä annan 4.2. Mä annan 4.4. Okei. Eli mitkä teidän suosikki joulukalenterit oli näistä? Suosikki tää. Katsotaas. Eli Sofilla oli tämä. Nää. Mulla on ehkä Toblerone suosia. Nää kaksi. Ai mun lempparit. Ja sit tietty meidän Elina Sofia joulukalenteri. Se on tietty. Se on ihan 6/5. Se on ihan omassa viisissä. Ihan omassa viisissä. Joten... Se ei voi arvioida, se on liian hyvä. Kyllä. Niin, nää on nyt näistä. Kiitti, kun katsoitte tämän videon. Toivottakaa tämän video, jos tikkasitte. Tilatkaa meidän kanava, jos ette ole tilannut. Ja kertokaa teidän kaikille kavereille. Jep, ja seuratkaa meitä Instassa. Ja me seuratkaa Elko Instassa. Ja nähdään seuraavassa videossa. Moikka! Moikka! Moi!